Hello! Nyt on pääsiäinen. Oletteko kaikki mukana? Nyt on viittu pääsiäinen. Are you everybody in the house? Now is the pääsiäinen. What is the pääsiäinen in English? Now is... Holiday. No, it's not Christmas holiday, it's the... What the fuck is the name of the pääsiäinen? Christ. Oliko se... Is the... Christ grown? No en minä vittu muista. Vittu. Mitä se vaan on tänne? Vaimo teillä jotta huutella. Nyt on Pekko Elja vielä syöttämään. Tuossa huutta. Kosteusmittari. Niin, tästä tahvoa sitten paskatassuilla. Tahvo! Menepä paskatassuilla pois tieltä. Mene tuonne. Mene itse ja se kutut sen. Tahvo tulee. Tahvo! Noin se tahvo menee. Paska taas. No, minäkö kuvaa tämän loppuun tämä pätkä? Pätkän. No eihän meillä pitkä mene. Pätkä pitää kuvata loppuun. Tiellä on sitten tällä. Minä olen tällä terassilla tähän tullut, että pitää pöyvät hommata ja tässä on hyvä sitten syyä ja tässä minä aion sitten tässä syyä tähän pöytä ja sitten rilli. Tuolla näyttää pallorilli oleva, mutta tähän sitten rillit ja pöyvät ja systeemit. Onpa hyvää rillata. Kyllä tämä saattaa tämä piha ihan nätti olla sitten kun alkaa ruoho vihertämään ja näin mikkästi. Siinä on vain jonkun verran joutuu nyt siivoushommia tekemään kun kaiken maailman risuja ja lehtiä ja havunneulosta. Pitää varmaan ostaa tuo lehtipuhalle, niin niillä on kätevä aika nopeasti se on puhalle tuo pihan puhtas. Mutta tiellä sitä sitten niin ehkä teemme potun rillausvideoita. Rillaus, niin sanotusti rillataan. Kaavanko siihen onkaan, kun MM-kisat alkaa? Eihän siihen ole kuule alkaa, kun tämä kuun lopussa. Taittavat alakko. Sitten ne messuhommat, kun kysytte, että missä messulla minä olen, niin ensi kuussa Oulussa ja kesäkuussa Parkanossa. Eli niillä kahdella messulla on tällä kaavella vielä mukana. Oulu ja Parkano erämessut. Oliko se Oulu 17-19 ja Parkanossa 7-9 päivä kesäkuuta. Ja Oulu oli toukokuuta. Niin se taisi olla. Ja niissä on mukana, tulkaa morjestamaan, ketkä sielläpä ootte ja käytte ja näin poispäin. Joo. Tästä varmaan Eljamille ruvut tuossa. Rupetko syöttämään Eljamia? Eljami ruppee syö. Koitapa tuolla hirveästi. No onhan se puhet sen jälkeen. Eljami ruppee. Tätä sattu tuo, ja se näkee minun tuosta sen. Eljami ruppee syövä hommi. Onko siellä ruoka? Ruoko. Kuka siellä? Kuka siellä? No joko sinä pystyt viime osan jälkeen... jo kävelemään? On kyllä aika tiukilla. On se varmaan. Viime yön jälkeen jo pallautunut, että pystyy jopa ottamaan askelia.
Askelia ottaa. Pistetään siihen vähän ketsuppia. Oh, jokuhan tuppikulli oli siellä, joku tuppikullihan oli siellä kommentissa hermostunut, kun minä kuvaan aina vaimoa. Joku tuppikulli oli hermostunut, kun aina vaimoa kuvaatta. Se ei tykkää ehkä minusta. No se ei tykkää. Ei tykkää vaimosta. Aito vaan. Jännä, että joku ei minusta voisi pykää. Hei, sortik. Sortik is the not liking in the vibe. Yes. Mitäpä syömään? Äli, mutta eikö siinä? Meikäläinen laittelee tuossa videota teille linjalle ja näin niikkästi. Mitten ne ihmiset sillä pääsiä sinä teikkö? Elikkä juoko viinoa, muistatkin se alkoholi. Minä olen tässä kohta niin... Olisiko 4 vuotta niin? 4 vai yli 3, olisiko 3,5 vuotta ollut? En ole ottanut tippokka alkoholia, niin kyllä sitä saunakaljat voisi aina ottaa, mutta sitten kun on ruvennut miettimään, niin mitäpä sitä niitäkään ottamaan, että pärjää ilman. Siihen kysytään syytä, että minkä takia, no lapset tietenkin on, että voisi sitä ottaa silloin, kun lapset ei ole, mutta kun ei ole tarvetta, kun ei, mihinkä sitä tarvittaa, kun sitä loppuun saa sitten miettiä, niin alkoholia, niin sitä kun on aikansa ollut ottamassa, niin ottamatta, niin minkä vittu sitä tarvittaa. Ja ainakin se rentoutumis on, että sillä rentoutu, niin se on nyt niin paska puhe, että kun ollaan ihan voimia, että kyllä minä rentoutun ihan muilla asioilla kuin viinalla tai kaljalla. Tekee kaikkea muuta kuin rentouttaa, että se on eri asia tietenkin, jos yhden juopin, niin saattaa se rentouttava vaikutus olla, mutta monelle, kun se todellisuudessa siihen yhteen jääpi, niin se on sitten toinen kysymys. Kohta yksi otetta, niin kohta ollaan räkää poskella ja näin poispäin. Mutta ei siitä sen enempää. Meikä lopettelee näihin kuvia tunnelmia. Hei muuta kuin hei.